Tämä viittaisi siihen, että siellä muutama lisäsekunti tulee. Täällä on nyt niin kauhea mylläkä ja huuto, että mitään ei kuulu. Joka tapauksessa kellossa on siis 6 sekuntia ja siellä saattaa olla muutama sekunti vielä enemmänkin. Tärkeintä on nyt seurata, miten peli jatkuu. Sinne tulee Jason Spezza aloitukseen, Kanadan avausmaalin tekijä, ja sitten Heatley on siinä. Siinä on Shane Doan pointilla laukomassa, Weber hämhuispuolustuksessa, Aleksei Tereschenko. Ja nyt siellä vietiin kello nollaan, eli siellä puututtiin tosiaan tähän kelloon. Se tulee nyt lisäsekunteja, sen vuoksi tämä kestää nyt hetken aikaa, että sinne laitetaan oikeat sekunnit varmasti paikoilleen. Joten yleisö saa varmasti sitä, mitä haluaa, jännitystä lisää. 7 sekuntia on se tarkka aika. 7 sekuntia Kanadalla aikaa tasoitukseen ja Jason Spezzan on pakko voittaa aloitus. Maali tyhjillään. Tällä kuusikenttävällä ajalla Aleksei Tereschenko ja kiekko jäähän, mutta eipä sitä pudoteta vielä, koska siellä koukitaan ja kyykitään sen verran rajusti. Uudestaan mennään. Sekunti siinä ennättää kulua ja taas joudutaan palauttamaan se sekunti todennäköisesti sinne. Meneipä todella dramaattiseksi tämä loppu vielä. Yleisö viheltää villisti täällä. Aleksei Morozov, joukkueen kapteeni, odottaa. Hän tietää, että hän on se pelaaja, joka pääsee hakemaan sen pokaalin, jos se Venäjällä se pokaali tulee. Mutta siihen on vielä matkaa. Se 7 sekuntia. Spezza aloituksen. Jos Kanada voi tästä tekee maalin, niin se on loistava suoritus. Mutta tekeekö sitä maalia enää? Venäjä kaivaa kiekko sieltä itselleen. Eikä tee. Korovikov pääsee väliin. Ottaa taklauksen vastaan. Venäjä voittaa maailmanmestaruuden. Venäjä voittaa toisen kerran peräkkäin maailmanmestaruuden. Ja hirvittävä riemu alkaa täällä Bernin hallissa. Venäjä voittaa historiansa 25. maailmanmestaruuden ottelussa, joka jää jälleen historiaan hienona, kiihkeänä, jännittävänä, dramaattisena otteluna, jonka ratkaisee Alexander Radulov ajassa 34-30. Tuhannet venäläiskannattajat saavat sitä, mitä ovat tulleet Berniin hakemaan, ja ennen kaikkea pelaajat saavat sitä, mitä ovat tulleet tänne hakemaan. Ilja Kovalchuk raataa puoli tuntia ratkaisevassa ottelussa, ei tee maaleja, ei syötä, mutta tekee hirvittävän määrän töitä. Ja Alexander Radulov, hänellä on tänään tanssin päivä. Hän on nyt sitten se nimi. Ilja Bryzgalov, 37 torjuntaa tässä ottelussa. Venäjä voittaa vuoden 2009 maailmanmestaruuden, vaikka sen matkalla myös